ei sit. No ei sit, jos se ei kelpaa. Ei mä kiitos nyt. Mä otin sit vähän aikaa sitten, että mä kiitos nyt täällä. Ai, mäkin otettiin vähän aikaa sitten. Ainakin paljon otettiin. Eikä mitään. No, kuitenkin. No, lähetäänkö sä jäi? Äijä lähettää tää tota... Turku kaatu, vaimonsa edessään tekoon.